No niin, tervetuloa Outward Bound Finlandin neljänteen webinaariin tänne Outward Bound Finlandin toimistolle Lahteen, jossa ollaan erittäin autenttisessa ympäristössä käymässä läpi taas seikkailukasvatuksen ja elämyspedagogiikan ohjaamiseen ja toimintaan liittyviä asioita. Minä olen Paavo Heinonen ja toimin Outward Bound Finlandilla ohjaajana ja kouluttajana. Melko paljon tällä hetkellä ryhmien kanssa, nuorten kanssa toimin mukana. Ja tänään meidän aiheena on elämyspedagogiinen prosessi ja minkälaisia erilaisia asioita siihen liittyy ohjaajuuden näkökulmasta, turvallisuuden näkökulmasta ja kokonaisvaltaisuuden näkökulmasta. Being on the way-ajattelumalli, josta mä kerron lisää ja tässä on tämmöinen visuaalinen kuva, joka sitä tukee. Matkan aikana poiketaan sitten ohjaajan taitoihin ja ominaisuuksiin. Mietitään vähän sitä, että minkälaisia taitoja seikkailu- ja elämyspedagogisella ohjaajalla olisi hyvä olla, mitä ehkä just sun kannattaisi lähteä kehittämään tai pitää huoli, että ne taidot olisi kohdillaan. Tarkastellaan turvallisuutta vähän syvällisemmin, kun ollaan tähän asti tarkasteltu näillä webinaarijaksoilla. Ja mietitään, että mistä se kokonaisvaltaisuus koostuu, kun me siirretään toiminta pois rakennetusta ympäristöstä tai siitä arjen normaalista ympäristöstä johonkin uuteen ja tuntemattomaan. Ja lopuksi vielä näytän teille tuosta kirjaa ja sieltä mun mielestä jo semmoisia tärkeimpiä neljä semmoista key pointtia, mitkä kuvaisi tätä toimintaa ja mitä te voisitte omaan työhön ottaa ja miettiä, reflektoida sitä, että miten te voisitte lisätä niitä asioita omassa työssänne. Hyvä. No jotta me voidaan lähteä miettimään tätä ajatusta kokonaisuutena, niin meidän täytyy ymmärtää, että minkälaisessa ympäristössä meidän nuoret elää tällä hetkellä. Me eletään arjessa ja rutiinissa. Meidän päivät koostuu hyvin pitkälti samoista asioista, joista ne on koostunut jo useamman vuoden ajan. Me käydään koulussa, opiskelemassa, me syödään lounaat siellä, aamupala kotona, lounas, illallinen. Meidän arkirytmi on, se on melko tavallista, se on rutinoitunutta ja me tiedetään, mitä meillä seuraavaksi tapahtuu. Siinä ei ole juuri yllätyksellisyyttä eikä tilaa luovuudelle. Ne opit, mitä meillä koulumaailmassa pyritään välittämään, tulee melko pitkälti sekundaarisista lähteistä, tarkoittaen sitä, että se asia, se tieto on pureskeltu jo sulle valmiiksi esitettävään ja ymmärrettävään muotoon. Eli me ollaan aika usein passiivisia tiedon vastaanottajia. On se sitten koulumaailmassa opettaja tai harrastuksessa valmentaja, joka meille pyrkii sitä tietoa ikään kuin siirtämään ja auttamaan meitä omaksumaan sitä. No silloin hyvin usein kohdentuu vain meidän ajatteluun. Eli silloin se tieto ja tiedon siirtäminen ja kokemus ei ole välttämättä niin kokonaisvaltaista, kun se tieto kohdentuu vain siihen ajatteluun, yksilön ajatteluun. Ja siitä huolimatta jokaisessa meissä elää semmoinen aito uteliaisuus. Ehkä semmoinen, että haluan oppia uutta, haluan kokea uutta, uusia asioita, haluan elämääni sisältöä. Jokaisella meissä on se kylvetty siemen, se uteliaisuus. Joillakin se on vähän pimennossa. Tiedätte varmasti ihmisiä, ketä ei kiinnosta yhtään mikään, mua ei motivoi yhtään mikään, mä en tiedä mikä mua kiinnostaa. Ja sitten on taas toisaalta niitä ihmisiä, ketkä lähtis ihan mihin vaan. Mihin vaan niin kuin ikinä saa mahdollisuuden lähteä. Mutta kaikilla meillä on se uteliaisuus. Ja seikkailukasvatuksellinen prosessi lähtee minun mielestäni ja minun toiminnassani siitä, että me aletaan ruokkimaan sitä uteliaisuutta. Annetaan mahdollisuuksia, annetaan ideoita. Hei, miltä kuulostaisi tämmöinen idea, että lähdetään toteuttamaan? Ja kun me lähdetään tätä uteliaisuutta ruokkimaan, niin se herättää kysymyksiä, se herättää ajatuksia ja monesti myös keskustelu. Mutta ennen kaikkea sen on mahdollista herättää motivaatio. Ja se on mun mielestä yksi tärkeimmistä asioista osallisuuden ohella
on motivaation ja sen uteliaisuuden herättäminen seikkailukasvatuksellisen prosessin käynnistämisessä. Hyvä. Ja nyt kun me lähdetään käynnistelemään sitä prosessia, niin minä näkisin, että meidän pitää irrottautua sieltä arjesta, rutiinista. Jos se on kaupunkiympäristö, tämmöinen betonivoittoinen ympäristö, me poistutaan pois siitä kaupunkiympäristöstä. Lähdetään, liikutaan fyysisesti ja samalla psyykkisesti, henkisesti pois sieltä arjen ympäristöstä. Ja kaupunkiympäristössä se tarkoittaa, että siirrytään metsään. Toisaalta, jos me ollaan maaseudulla, jos me ollaan pienemmällä paikkakunnalla, missä lapset ja nuoret viettää aikaansa paljon metsässä, luonnossa, silloin meidän on järkevämpi siirtyä sinne uuteen ympäristöön, eli pääkaupunkiin, suurkaupunkiin, sinne betonin, ihmettelemään sitä maailmaa. Silloin se ympäristö avaa meille uusia mahdollisuuksia oppia ja kokea uusia asioita. Ja nyt en tarkoita sitä, että pitää lähteä metsään, että pitäisi lähteä Lapin jänkhälle vaeltamaan viikoksi tai saaristoon melomaan, vaan että voidaan lähteä pienillä askeleilla, kunhan poistutaan fyysisesti ja psyykkisesti siitä arkiympäristöstä. Koska jo se poistuminen sieltä arkiympäristöstä avaa meille semmoisen mahdollisuuden ja tilaisuuden, missä me kohdataan uusia haasteita, me kohdataan luonnollisesti uusia tilanteita, semmoisia asioita, joita me ei olla ennen kohdattu. Me opitaan ja me joudutaan semmoisiin tilanteisiin, missä me käytetään meidän luovuutta, mitä me ei arkiympäristössä juurikaan päästä käyttämään. Me käytetään meidän luovuutta ratkaistessamme niitä uusia haasteita, niitä uusia ongelmia, ja me tehdään sitä aktiivisessa ja tiiviissä yhteistyössä sen ryhmän kanssa. Ja kuvitellaan, että nyt meillä on se ryhmä kasassa, ja me ollaan saatu heidät motivoitua lähtemään meidän kanssa reissulle, ja lähdetään miettimään sitä toteutusta sitten. No, tulee varmasti monta kertaa tämän seuraavan puolituntisen aikana vielä tämä sana osallisuus, mutta se on mun mielestä kaikkein tärkein asia, kun me lähdetään tätä projektia viemään eteenpäin, tai tätä prosessia viemään eteenpäin. Eli meillä on tapana osallistaa se ryhmä heti alusta alkaen siihen, että he pääsevät suunnittelemaan, he pääsevät miettimään sitä toteutuksen sisältöjä. Ihan käytännössä siitä lähtien, mitä siellä syödään, milloin siellä syödään, minne me mennään, mistä meidän reitit kulkee, minkälainen se on se päivärytmi. Ja silloin, kun me pystytään osallistamaan sitä ryhmää siihen päätöksentekoon, niin silloin se motivaatio on kohdallaan useimmiten. Se herättää sitä motivaatiota, kun nuori aidosti huomaa, että jos minä suunnittelen syöväni 4 päivää hernekeittoa, niin sitten mä syön 4 päivää hernekeittoa. Jos nuori suunnittelee syövänsä hyviä ruokia, niitä ruokia, mitä normaalisti tykkää syödä, niin se on täysin eri tilanne motivaation kannalta. Tai jos minä ohjaajana suunnittelen sen ruoan nuorelle. Ja näkisin, että retken pituudesta, jos mietitään, kuinka paljon on aikaa käytettävissä, hyvin harvoin on viikkoa käytettävissä esimerkiksi yhdelle retkelle. Mutta mä oon pyrkinyt tekemään semmoisen linjavedon, että vähintään 2 yötä on vietettävä nuorten kanssa luonnossa aikaa, jotta se adaptoituminen, jotta me aletaan tottumaan ja sopeutumaan siihen ympäristöön ja siihen uuteen niin sanottuun normaaliin. 1 yö menee vaikka päällään seisten, 2 yötä on sopiva aika siihen, että siitä pärjätään, siinä selvitään, mutta siinä ehditään myös adaptoitumaan ja omaksumaan niitä uusia toimintatapoja, mistä kohta puhutaan lisää. Hyvä. Ja kun me kohdataan näitä ongelmia, me tehdään päätöksiä ja me joudutaan soveltamaan sitä meidän aikaisemmin omaksumaa tietoa ja taitoa jo. Me opitaan jatkuvasti lisää ja ne päätökset tai ne haasteet, mitkä meille eteen tulee, niin ne on hyvin vaihtelevia. Toiset niistä on suuria, toiset niistä on pieniä. Otetaan esimerkiksi vaikka teltan pystytys. Mihin mä sen teltan pystytän?
Sillä voisi kuvitella, että sillä ei hirveästi ole merkitystä, mutta ensimmäisen yön jälkeen, kun olet nukkunut kannon päällä tai soramontussa, niin sä huomaat, että sillä alkaa olemaan merkitystä. Eli niin päätökset, mitä nuoret itse tekee, niin sillä on aidosti merkitystä sen nuoren toimintaan ja hyvinvointiin. Mutta nyt jo me huomataan, että kaikki päätökset, mitä luonnossa tehdään, on hyvinkin, sanotaan, primäärisiä. Eli nyt ei olla enää siellä tiedon siirron vaiheessa opettajalta tai ohjaajalta nuorelle, vaan se nuori itse kokee ja se itse luo sitä tietoa itselleen ja sitä kokemusta, niiden kokemusten kautta. No siellä luonnossa puhutaan paljon kriiseistä. Ja nyt kun mä sanon sanan kriisi, niin siinä on suomen kielessä vähän semmoinen vivahde, että se olisi aina negatiivinen asia. Ei, kriisit on aina ne on useimmiten positiivisia, ne on mahdollisuuksia käyttää luovuutta, ratkaista niitä ongelmia. Ja kriisit voi tosiaan olla eri tasoisia, se voi olla, että onko mun makkara nyt kypsä vai ei, tai miten mä pakkaan tämän kajakin, kun ei nämä mun kamat mahdu tänne sisään. Ja siinä kun nuorelle antaa tilaa käyttää sitä luovuutta, niin se nuori oppii, että hei, kyllähän tämä homma toimiikin. Ja silloin, kun nuoret tekee itse niitä päätöksiä arkisista asioistaan, on se sitten ruoanlaitto tai varustehuolto tai se klassinen teltan pystytys, kuinka kireeksi teltan kiristät, niin silloin, kun se vastuu siitä toiminnasta on nuorilla, se motivaatio on kohdillaan ja ne toiminnan seuraukset, se nuoren yksilön toiminnan seuraukset on aitoja ja ne on vilpittömiä. Ja nuoret ymmärtää sen useimmiten siinä vasta toisella tai kolmantena päivänä, kun se elämä alkaa normalisoitumaan siellä luonnossa. Monesti tarvitaan sitä kokemusta ennen kuin se oppi sitten saada aikaiseksi. Kuitenkin siinä toiminnassa ja siinä ilmapiirissä on tärkeää ottaa huomioon semmoinen yhteinen usko, semmoinen yhteinen optimistinen usko siihen, että me selvitään ja pärjätään ja meillä on hyvä ja turvallinen olla täällä. Ja näissä päätöksissä ohjaajalla ei suinkaan ole semmoinen rooli, että me ollaan jatkuvasti härkkimässä ja auttamassa ja tekemässä asioita nuorten puolesta, vaan mitä enemmän mä pystyn ohjaajana vetäytymään taka-alalle ja antamaan sitä vastuuta siitä toiminnasta ja hyvinvoinnista sille nuorelle itselleen, niin sitä enemmän se nuori saa siitä toiminnasta irti. Hyvä. Seuraavaksi katsotaan sitten, mitä muuta se ohjaaja on, kun ollaan luontokontekstissa. Ensinnäkin on hyvä nostaa esiin, mistä Kimi edellisessä webinaarissa puhui, eli puhutaanko ohjaajasta vai käytetäänkö terminä esimerkiksi mahdollistajaa tai fasilitaattoria. Siinä on selkeä vivahdeero ajatusmaailmassa, että koenko minä olevani nuorille mahdollistaja, uusien kokemusten mahdollistaja, vai olenko ohjaaja, joka opettaa ja ohjaa. Ensimmäinen itsestäänselvä taito, mitä luontotoiminnassa tarvitaan, on kovat taidot. Ohjaajalla on oltava riittävät kovat taidot siihen toimintaan suhteutettuna. Eli jos lähdette ryhmän kanssa ensimmäistä kertaa lähiluontoon, nuotion ääreen, paistamaan makkaraa, miettimään, mitä se toiminta siellä luonnossa on, mikä se luonto on, onko se pelottava paikka, onko se turvallinen paikka. Silloin ohjaajalla riittää hyvin yksinkertaiset taidot ja lähinnä se oma intohimo luontoa kohtaan on tärkeintä, jotta se välittyy nuorille. Jos lähdetään melomaan tai harjoittamaan köysitoimintoja, on se turvallisuudesta vastaaminen sen ohjaajan tärkein, fyysisestä turvallisuudesta vastaaminen ohjaajan yksi tärkeimmistä tehtävistä. Toiminnan on oltava jokaisessa tilanteessa turvallista. Se ei tarkoita sitä, että sitä turvallisuutta täytyy ylikorostaa tai jotenkin dramatisoida, vaan sen kanssa pitää olla realistinen ja itse tietoinen siitä, että mihin minun taidot tässä riittää. Tämä on semmoinen juttu, että tätä on helppo harjoitella erilaisten kurssien ja koulutusten kautta.
sosioemotionaaliset taidot on ohjaajan työkalupakissa kenties vielä tärkeämpi osa, jos puhutaan seikkailukasvatuksellisesta tai elämyspedagogisesta toiminnasta. Tämä on se, mikä tekee virkistyksellisestä toiminnasta kasvatuksellista toimintaa. Eli se, miten me ollaan nuorten kanssa luonnossa, minkälaista minun välittämä vuorovaikutus on, onko se välittävää, onko se tasa-arvoista kohtelua, olenko minä auktoriteetti vai olenko minä rinnalla kulkija ja mahdollistaja. Empaattisuus ja tunnetaidot on etenkin haastavia ryhmien kanssa yksi tärkeimmistä ominaisuuksista, mitä me voidaan pitää hyvälle ohjaajalle. Kyky ymmärtää ja halu, aito vilpitön halu ymmärtää sen nuoren maailmaa ja kokemusmaailmaa siinä hetkessä, missä nyt eletään. Kuuntelu ja kuuleminen on myös hyvin eri asioita, kun puhutaan heikossa tai haastavassa elämäntilanteessa olevan nuoren kanssa vuorovaikutuksesta. Eli se, miten sä kuuntelet ja mitä sä kuulet, on joskus hyvin erilaisia asioita. Ja tässä se aito kuuleminen on mun mielestä yksi tärkeimmistä asioista jälleen, kun toimitaan nuorten kanssa. Ja nuoret tunnistaa hyvin herkästi sen, että jos sulla on ohjaajana joku tietty ohjaajan rooli, jos sun rooli muuttuu sun omasta persoonasta huomattavasti, kun sä astut ryhmän eteen, niin siinä vaiheessa nuori kyllä tunnistaa sen, että nyt tässä on jotain feikkiä ja sen yhteyden luominen on huomattavasti haastavampaa. Sosioemotionaalisia taitoja on mahdollista kehittää itsereflektion avulla. Jatkuvasti, kun mä oon nuorten kanssa luonnossa tai ylipäätään missä tahansa toiminnassa, mä mietin, että miten tämä mun viesti menee parhaiten perille. Miksei tämä mennyt tällä kertaa perille, miksi mä en saa yhteyttä näihin tyyppeihin. Ja mä pyrin tekemään sen eteen töitä. Mä yritän jotain toista tekniikkaa, lähestymistapaa, löytää sen nuoren sisimmän sieltä. Mutta se on ehdottomasti taito, jota voi myös harjoitella ja kehittää tietoisesti. Jokainen, joka on joskus vienyt nuoria luontoon, tunnistaa tämän taitona, eli logistiikkataidot, varustetaidot, välinetaidot. Mitä lajispesifimpään toiminta menee? Eli taas riippuen siitä, minkälaista se toiminta fyysisesti on, onko siellä köysiaktiviteetteja, onko siellä ehkä vesiaktiviteetteja, melontaa, mitä siellä tarvitaan, niin ohjaajalla täytyy olla kyky ja näkemys siitä, että miten se logistiikka järjestetään, miten me saadaan kaikki varusteet paikalle, miten me huolletaan rikki meneviä varusteita lennosta, mitä varusteita me ylipäätään tarvitaan, jotta me selviydytään siellä luonnossa. Näiden käyttö ja tunteminen on myös ensiarvoisen tärkeää, etenkin niissä tilanteissa, kun sun teltasta menee kaari rikki tai mela katkeaa tai mikä tahansa se haaste tulee olemaankaan. Sulta puuttuu poltin retkikeittimestä. Näitä voi tapahtua ja näitä tapahtuu aina. Se on jatkuvaa soveltamista. Kuitenkin mä näkisin, että sen ohjaajan tärkein taito on päästää irti siitä omasta ohjaajuudesta. Se, että kun sä annat tilaa sillä ryhmälle, siinä vaiheessa kun se ryhmä on valmis täyttämään sen tilan ja astumaan esiin ja kantamaan vastuun itsestään, jokaisella yksilöllä on ne riittävät fyysiset kovat taidot ja pehmeät taidot, kyky ratkaista niitä ongelmia, niin mitä enemmän sä pystyt ohjaajana tai mahdollistajana astumaan sivuun siitä toiminnasta, antamaan tilaa sille luovuudelle, niin sitä parempi, sitä enemmän ne nuoret oppii siitä toiminnasta. Jos sä oot koko ajan härkkimässä, sä oot koko ajan läsnä, silloin ne nuoret tukeutuu sinun ohjaajana hyvin tiiviisti. Ne hakee tukea ja turvaa ja ikään kuin se antaa mahdollisuuden nuorille käyttää väärin sitä ohjaajaa. Ja silloin se oppiminen siirtyy taas sekundääriseksi, eli se nuori ei itse opi sitä sen kokemuksen kautta, vaan se ohjaaja opettaa ja ikään kuin
tekee nuoren puolesta asioita. Tietynlaiset tuntosarvet ja pelisilmä on jatkuvasti käytössä, kun sä aistit sen ryhmän dynamiikkaa, minkälaisia klikkejä siellä mahdollisesti on, mitä siellä voi olla seuraavaksi tulossa, mitä tämä ryhmä tarvitsee, tarviiko tämä ryhmä nyt minua, tarviiko tämä ryhmä nyt mun aktiivista läsnäoloa. Jos se tuntuu siltä ja näyttää siltä, että ryhmä tarvii nyt paljon tukea, silloin se tuki on oltava paikalla ja silloin siellä ollaan. Hyvä. Ja niin kuin sanoin, niin intohimo sitä toimintaa ja luontoa kohtaan myös välittyy nuorille aika näkyvästi ja se vaikuttaa siihen ilmapiiriin, mikä siellä on ryhmän keskellä. Yes. Nyt ollaan edelleen retkellä ja opitaan ja koetaan uutta. Siellä on paljon uusia asioita. Joka päivä tulee meille jotain uusia asioita ja uusia kokemuksia. Jotta me voidaan hyötyä niistä kokemuksista, jotta me voidaan olla aktiivisesti, tai jotta nuori voi olla läsnä, omaksua uusia asioita, oppia uusia asioita, on tärkeää huomioida turvallisuus. Ja mun mielestä tämä on semmoinen asia, että jotta mä voin oppia jotain uutta, tai jotta nuori voi oppia jotain uutta, hänellä täytyy olla olo, että hänellä täytyy olla turvallinen olo ja olo siitä, että hän selviytyy, hän pärjää, hän osaa, hän kykenee. Mä en näe sitä, että meidän pitäisi viedä nuoria semmoisiin tilanteisiin, missä heitä silmin nähden pelottaa tai ahdistaa. Mä koen, että silloin nuori ei ole vastaanottavainen siihen kokemukseen, hänellä ei ole sitä hallinnan tunnetta, vaan mä ennemminkin näkisin sen niin päin, että mä haluan luoda innostavia, semmoisia motivoivia oppimistilanteita, missä kannustetaan, tuetaan ja annetaan ja nähdään se mahdollisuus oppia ja kokea jotain uutta, jotain ennen näkemätöntä, ennen tekemätöntä. Ennemminkin niin kuin positiivisen kautta lähestyä sitä tilannetta. Ja turvallisuus on aina yksilön oma kokemus. Me ei voida määritellä sitä, mikä on. Milloin joku nuorista kokee olevansa turvalliseksi. Turvallisuus, ihan niin kuin hyvinvointikin, voidaan jakaa kolmeen alueeseen, osaan fyysiseen, psyykkiseen ja sosiaaliseen. Ja nämä on kaikki semmoisia ulottuvuuksia, joita mun mielestä on hyvä tarkkailla ja aktiivisesti edistää sen toiminnan aikana. Fyysinen turvallisuus luonnollisesti liittyy siihen, että nuorilla on taidot, riittävät tiedot ja taidot selviytyä siellä luonnossa. Monesti turvattomuutta ja tämmöistä niin kuin epävarmuutta aiheuttavia asioita on se tiedottomuus, mikä korostuu etenkin toiminnan alkuvaiheessa, suunnitteluvaiheessa. Se tiedottomuus, ja ei oikein osata edes kysyä niitä oikeita kysymyksiä, että missä käydään vessassa, miten mä saan mun perustarpeet tyydytettyä, miten me tehdään ruokaa, missä me nukutaan, onko siellä karhuja, mitä siellä, kaiken maailman kysymyksiä siellä nuorten päässä on, joihin heillä ei ole vastausta, ja se aiheuttaa semmoista turvattomuuden tunnetta. Ja siksi on tärkeää, että mahdollistetaan nuorille tila ja aika kysyä niitä kysymyksiä ja kerrotaan niille myös vastauksia niihin asioihin, mitä nuoret ei osaa kysyä, mutta heitä varmasti kiinnostaa. Ja tämä on ohjaajan näkökulmasta semmoinen asia, mikä täytyy olla jatkuvasti hallinnan alla. Eli ei pääse olemaan semmoisia tilanteita, jossa olosuhteet esimerkiksi on niin rajut, että ohjaajan omat taidot ei riitä sen tilanteen hallitsemiseen itse, saati sitten nuorten auttamiseen tai tukemiseen. Yes. Psyykkinen turvallisuus liittyy taas siihen, että nuoret voi olla osa ryhmää, nuori tuntee olevansa osa ryhmää, samoin kuin sosiaalisessa turvallisuudessa. Nuorella on hyvä olla, nuorella on tila sille, että hän voi kysyä, hän voi aina tukeutua siihen ohjaajaan tai ryhmään sen tilanteen vaatimalla tavalla.
Ja sosiaalinen ulottuvuus turvallisuusnäkökulmasta liittyy totta kai siihen ryhmään ja siihen, että ryhmä toimii sillä tavalla, että siellä ei ole klikkejä ja ohjaajalla on sen ryhmän dynamiikka ja koheesio ikään kuin hallussaan. No, miten tätä turvallisuutta voidaan edistää, niin se, että ryhmällä on riittävät taidot, varmistettu se, että ryhmällä on riittävät taidot selviytyä siellä luonnossa, mutta kuitenkin on tilaa sille luovalle ongelmanratkaisulle, niin se edistää sitä turvallisuuden tunnetta. Ei heitetä nuoria susien syötäväksi sinne luontoon susirajalle, eikä myöskään holhota ja vanhemmoida nuoria pilalle, vaan annetaan sille luovuudelle tilaa. Mä itse käytän aika paljon ohjaajuudessa ja huumoria ja pyrin sen huumorin avulla luomaan semmoisen positiivisen kannustavan ilmapiirin siihen ryhmään. Se luottamus nuorilta ohjaajaa kohtaan ei tule itsestään, vaan se täytyy ansaita. Ja monesti se on helpoin ansaita sitä kautta, että ollaan vilpittömästi kiinnostuneita niiden nuorten maailmasta ja nuorten kokemuksista. Osallisuus ja vapaaehtoisuus liittyy läheisesti tähän toimintaan ja turvallisuuteen myös. Kaikki toiminta, mitä me tehdään, on vapaaehtoista ja suurimpia valintoja ja päätöksiä on monesti ne, kun jätetään jotain tekemättä. Silloin me osoitetaan, että me ollaan omassa elämässämme vastuussa ja ollaan ikään kuin kykeneviä tekemään vaikeitakin päätöksiä. Aamu- ja iltapiirit on meillä paljon käytetty menetelmä ja harjoite luoda turvallisuuden tunnetta. Kokoonnutaan joka ilta luotion ääreen, käymään läpi päivän kulkua, päivän tunteita, päivän kokemuksia. Mitä me ollaan tunnettu, miksi me ollaan ehkä tunnettu niin, miten meidän ryhmällä menee, miten meidän jokaisella yksilöllä menee. Se on avoin tila, jossa jokainen voi jakaa just sen verran asioita päivän kulusta ja omista kokemuksistaan, kun itse haluaa. Se turvallisuudesta ja sen edistämisestä. Yes. No nyt kun me ollaan saatu niitä kokemuksia, otetaan esimerkiksi köysilaskeutuminen. Valtavan iso harjoite, valtavan tunnepitoinen kokemus monelle nuorille. Elämys. Voidaan puhua voimakkaasta kokemuksesta eli elämyksestä, jossa kaikki aistit on aktiivisena, kaikki tunne, äly, fyysisyys, kaikki on läsnä siinä tilanteessa. Nuori kamppailee, lähteekö laskeutumaan, eikö lähteä. Onko ilmapiiri painostava? Toivottavasti ei. Toivottavasti ilmapiiri on kannustava, tukeva, tukeva nuorta tekemään se päätös, minkä hän itse haluaa. Ei sitä päätöstä, minkä opettaja haluaa, minkä kaveri haluaa, vaan se päätös, minkä se nuori itse haluaa. Ja se, on se sitten se päätös se, että hän laskeutuu tai ei laskeudu, niin se on suuri päätös ja se on omiaan tavallaan osoittamaan nuorelle sitä minäpystyvyyden tunnetta. Minä pystyn tekemään päätöksiä omasta elämästäni. Ja itseisarvoista ei voi olla se, että nyt meidän on pakko päästä kaikkien laskeutumaan kalliolta alas. Näiden ongelmien ratkaisua ja ongelmien haasteiden kohtaamista ja taas ratkaisua ja kohtaamista ja ratkaisua, sitä kutsutaan saksan kielessä Bildungsprosessiksi. Eli Bildungissa ajatellaan nimenomaan niin, että ongelmia kohtaamalla, haasteita ratkaisemalla ja onnistumalla me kehitytään ja me opitaan. Ja me opitaan niitä primäärilähteistä aidoissa ympäristöissä. Ja se, mihin alkuun viittasin kokonaisvaltaisuudesta, niin mennään seuraavaksi siihen, mitä se tarkoittaa seikkailukasvatuksen ja elämyspedagogiikan näkökulmasta. Jos pelkästään se, että me siirrytään pois sieltä arkiympäristöstä, mennään me sitten museoon tai lähimetsään tai lähdetään vaikka melomaan tai kunhan lähdetään pois sieltä arkiympäristöstä neljän seinän sisältä, niin se tekee siitä toiminnasta huomattavasti kokonaisvaltaisempaa ja kokemuksellisempaa.
Mutta seikkailukasvatuksen ja elämyspedagogiikan näkökulmasta tärkeintä on havaita se, että se oppiminen tapahtuu pään, käden ja sydämen kautta. Eli päätä, ajattelua, seikkailukasvatus koskettaa huomattavasti siltä näkökulmalta, että me opitaan uutta, me opitaan ensisijaisesti uutta itsestämme. Me opitaan, miten minä tunnen eri tilanteissa, miten minä toimin eri tilanteissa. Käsi liittyy fyysiseen, me opitaan motorisesti uusia taitoja, me opitaan tasapainoa, liikettä taaksepäin, eteenpäin, fyysistä kantamista, uusia liikeratoja, me kehitytään motorisesti. Elämyspedagogiikan tärkein osa koskettaa kuitenkin sydäntä, miten minä tunnen, miksi minä tunnen niin, miten tämä tunne voi siirtyä mun arkielämään. Tunne siitä, että mä pystyn ja kykenen. Siinä sydänosiossa tärkeimpänä asiana ja ilmiönä voidaan kokea reflektiivisyys, toiminnan reflektiivisyys. Ja se tarkoittaa sitä, että me autetaan nuoria havainnoimaan omia tunteita, omia tiedostamattomia tunteita. Ja puhutaan, että esimerkiksi iltapiirin aikana me voidaan reflektoida sitä päivän aikaista toimintaa. Ja se reflektointi siinä yhteydessä tarkoittaa sitä, että tunnistetaan niitä päivän kokemuksia, tunteita. Siellä on ollut ehkä jotain haasteita. Onko ollut aamulla nälkäkiukkua? Miten mä olen selvinnyt siitä nälkäkiukusta? Miltä musta tuntui siinä hetkessä, kun mulla oli vaikeaa? Ja miten mä selvisin siitä. Nämä tämmöiset tilaisuudet on tosi hedelmällisiä havainnollistamaan nuorelle konkreettisesti sitä, mitä he on ja miten he käyttäytyy erilaisissa tilanteissa. Ohjaajan tehtävä siinä iltapiirissä tai ylipäätään reflektoinnissa ei ole laittaa sanoja nuorten suuhun, antaa nuorille valmiiksi niitä kokemuksia, vaan ohjaajan tehtävänä on ruokkia sitä tunteiden lausumista ääneen, antaa täsmäkysymyksillä, antaa nuorille mahdollisuuksia sanoa niitä ajatuksia ja tunteita ääneen. Silloin siitä kokemuksesta tulee aito ja ihmistä kokonaisvaltaisesti koskettava, kun se sanotaan ääneen ja sitä pohditaan ja sanotetaan. Mä itse käytän, kun mä pidän reflektiopiirejä. Mä käytän paljon dialogisuutta. Mä saatan sanoa, että musta näyttää nyt siltä, että teidän ryhmä toimii näin ja näin. Tai musta näyttää nyt siltä, että teidän ryhmä voisi toimia näin tai näin. Miltä teistä itsestä tuntuu? Eli mä sanotan sitä mun omaa näkemystä, jonka jälkeen mä kysyn yksilöiltä itseltään, ryhmältä itseltään, että miltä heistä tuntuu. Ja se antaa monesti semmoisen hedelmällisen tilanteen sen asian käsittelyyn. Ja siinä tilanteessa voi ja pitääkin käsitellä kipeitäkin asioita. Jos siellä on klikkejä, ne on hyvä nostaa esille. Se puhdistaa ilmapiiriä ja luo semmoista turvallisuuden tunnetta. No, toiminnan rytmi ja läsnäoloharjoitteet liittyy sillä tavalla toisiinsa, että monesti jos me lähdetään virkistykselliselle retkelle, niin se saattaa olla pelkkää sykkeen nostatusta koko ajan. Seikkailukasvatuksessa on hyvä luoda sille toiminnalle luonteva rytmi. Jos me mennään aamupäivä kovaa, tehdään jännittäviä juttuja, tehdään innostavia juttuja, me voidaan ottaa iltapäivällä vähän rauhassa, vähän alas sitä tunnetta ja reflektoida sitä edellistä kokemusta. Ja taas sitten voidaan ottaa semmoisia nostoja ja laskuja. Ja soolo on esimerkiksi esimerkkinä tästä, että miten me voidaan edistää sitä reflektiota ja siinä omaan elämään asioiden liittämistä. Viemällä nuoret nauttimaan jalat kohti taivasta ja aistimaan sitä luontoa yksin ilman sosiaalisen median ärsykkeitä tai kelloa tai puhelimia tai mitään muuta. Hyvä. No niin. Katohan vaan. Nyt kun ollaan saatu uusia taitoja, uusia kokemuksia, me ollaan havaittu itsestämme uusia asioita, me ollaan kokemusten kautta.
Me ollaan saatu itsellemme näkyväksi niitä asioita, mitä me ei olla ehkä ennen nähty. Nuori saattaa olla koulumaailmassa hyvinkin akateemisesti heikkolahjainen, sorrettu siitä, että hän ei ole ikinä onnistunut koulussa missään. Kun päästään ja päästetään se nuori toimintaan, luontoon, niin sieltä monesti kuoriutuu aivan eri ihminen ja se saattaa päästä osoittamaan sitä omaa osaamistaan sekä opettajille, mutta ennen kaikkea itselleen. Se, että se nuori näkee ja kokee itse sen, että hän osaa, pystyy ja kykenee, niin se on merkittävä asia sen nuoren elämässä, itsetunnon ja minäpystyvyyden rakentumisessa. Ja ylipäätään se tietoisuus omasta toiminnasta on merkittävä oppimisen kokemus siinä, että nuori pystyy yhdistämään näitä asioita myös sinne arkielämään. Esimerkkinä nuori, joka vaellusretkellä ei jaksanut millään kantaa rinkkaa, ryhmäautto, ei ollut kovin pitkä matka, mutta oli tämmöinen peliriippuvainen nuori. Ja hän sitten iltapiirissä pohti tätä aihetta ja reflektoi oma-aloitteisesti iltapiirin aikana, että hänellä oli koko päivän semmoinen olo, että hän ei jaksa, hän ei pysty tähän ja hän ei vaan jaksa tätä toimintaa. Että hän haluaa lähteä kotiin ja haluaa luovuttaa, niin kuin on aina ennenkin luovuttanut. Ryhmä auttoi kantamaan rinkkaa, päästiin perille, päästiin iltapiiriin, saatiin teltat pystyyn, saatiin ruuat syötyä ja nuori sitten just totesi näin, että ei vaan niin kuin olisi jaksanut, mutta nyt pääsin tänne ja se tuntuu hyvältä. Ja kun nuori sanotti siinä tilanteessa ääneen sen kokemuksen, niin se oli tärkeä oppi sille nuorelle ja se jätti sen muistijäljen, kun hän puoli vuotta myöhemmin oli hakemassa kouluun ja oli tullut se sama tunne, että nyt tekisi mieli luovuttaa, mutta oli muistanut sieltä vaellusretkeltä sen, että hei, mun teki silloinkin mieli luovuttaa, mutta se tuntui ihan törkeä hyvältä, että mä päätin jatkaa perille ja mä pääsin perille. Niinpä mä nyt hain tähän kouluun ja hän pääsi opiskelemaan. Eli osoitus siitä reflektiivisyyden voimasta ja siitä kokonaisvaltaisen kokemuksen voimasta sinne arkielämään on monesti ihan näkyvä. Joskus se tulee myöhemmin, joskus se tulee aikaisemmin, joskus se tulee siinä välittömästi tilanteessa, mutta se varmasti vaikuttaa nuoren elämään. Jes. Mulla on muutama nosto tämmöisestä kirjasta kuin Adventurous Learning. Ja tää on semmoinen mun lukusuositus teille. Simon Beamsin ja Mike Brownin tekemä 2018 taitaa olla aika tuore tapaus, joka kuvaa hyvin tätä nykyyhteiskuntaa ja sitä, että minkälaista meidän kasvatustyön täytyisi olla. Ja he nostaa esille 4 teemaa. He nostaa esille osallisuuden, autenttisuuden, luovuuden ja onnistumisen. Ja kun me näitä asioita pystytään ruokkimaan meidän nuorten kanssa tehtävässä työssä, niin silloin nuoret saa semmoisia kokemuksia ja oppii semmoisia taitoja, sekä fyysisiä taitoja että tunnetaitoja, josta heillä on hyötyä omassa elämässään ja työelämässään ja jatko-opinnoissa. Ja tästä kuvasta esimerkkinä se, kun oltiin melontaretkellä, oli 3. yö menossa. Edellisenä iltana oltiin sanottu nuorille hyvät yöt iltapiirin jälkeen, käyty päivä läpi. Nuoret kysyivät, että saadaanko jäädä vielä pelaamaan korttia nuotiopaikalle. Sanottiin, että olkaa hyvä, pelatkaa. Aamulla nähdään tähän aikaan ja jätettiin se tilanne tavallaan siihen. Annettiin nuorille tilaa luovuudelle, annettiin nuorille vastuuta omasta itsestä ja omasta hyvinvoinnista. Se johti siihen, että me löydettiin tämmöinen toukkarivi aamulla nukkumasta taivasalta. Aamupiirissä kysyttiin, että mitä tapahtui. Nuoret yhteen totesivat, että olivat menossa illalla nukkumaan, sammuttivat nuotion, olivat menossa nukkumaan ja katsoivat tähtitaivasta. Ensimmäistä kertaa elämässään näki tähtitaivaan ilman valosaastetta.
Se oli ollut niin vaikuttava luontokokemus näille nuorille, että he oli päättänyt nukahtaa tähtitaivaan alle. Ja jos mietitään näitä neljää elementtiä, esimerkiksi tuossa yksittäisessä tilanteessa, missä se vastuu ja osallisuus oli aidosti nuorilla. Ohjaajat ei ollut rajoittamassa, mutta ei myöskään syöttämässä tämmöisiä ideoita heille. Eli osallisuus oli täysin vain ja ainoastaan nuorella ja vastuu siitä toiminnasta. Tilanne oli hyvin autenttinen, he koki sen turvalliseksi, he koki sen innostavaksi, joksikin uudeksi ja ennalta tiedottamattomaksi. Ehdottomasti siinä tarvittiin valtavasti luovuutta, mutta ennen kaikkea se onnistumisen kokemus, mikä nuorilla oli 2 viikkoa tämän tapahtuman jälkeen, se tunneperäinen kokemus, mikä heillä oli, niin oli aivan mieletön. Ja kun he kuvailivat sitä kokemusta, niin voin luvata, että he muistavat sen tänäkin päivänä. Hyvä. Nyt sitten mä huomaan, että kello alkaa olemaan ajassa. Ja mulla ei tähän hätään tämän enempää ole suunniteltu sanottavaa. Nyt olen valmis ottamaan kysymyksiä, jos niitä on teille herännyt. Katsotaan, löydänkö mä täältä. Tosiaan, jos vielä tulee kysymyksiä tai kommentteja, niin voitte laittaa niitä siellä Zoomissa eteenpäin. Ja otetaan tästä. Täällä on erittäin hyvä kysymys heti ensimmäisenä. Miten erityistä tukea tarvitsevan nuoren osallisuutta voidaan tukea? Nyt tämä erityistä tukea tarvitsevan nuoren, niin se voidaan totta kai ymmärtää hyvin monella tavalla, että mikä se on se tuki, onko se puhumisen rajoitus puheessa, onko se rajoitus kuulemisessa, näkemisessä. Se on hyvin tilannesidonnainen kohta. Vai tarkoitetaanko sillä tämmöistä käyttäytymishäiriöistä tai keskittymisvaikeuksien kanssa elävää nuorta? Mä näkisin sen niin, että riippumatta siitä, mikä se näistä vaihtoehdoista on, niin se osallisuus tarkoittaa sitä, että annetaan mahdollisuus vaikuttaa siihen toiminnan sisältöön, siihen aitoon vilpittömään sisältöön, mitä se toiminta tulee olemaan. Vaikuttaa siihen, että mitä se nuori syö siellä. Mä huomaan, että tämä ruokailu toistuu mun puheessa nyt aika usein, mutta siihen on syynsä, ja se syy on se, että kun olen ollut nuorten kanssa luonnossa ja olen itse tehnyt ne ruokavalinnat, niin se motivaatio on sen osallisuuden puuttumisen myötä hyvin paljon heikompi kuin silloin, kun se nuori on itse saanut valita ne ruuat. Tai reitit, tai majoitusmuodot, majoituspaikat, mikä tahansa se on. Joskus se nuori tarvii vain enemmän tukea siinä alkuvaiheessa. Ja usein nuori tarvii huomattavasti paljon enemmän tukea, etenkin jos on erityisiä haasteita oman elämänsä eri saralla. Nyt en valitettavasti osannut tuosta sen enempää ehkä tässä tarkemmin sanoo tuohon erityistä tukea tarvitsemien. Voiko elämyspedagogiikkaa soveltaa myös aikuisten kanssa? Voi veljet, ja kyllä voi. Aikuisten kanssa toiminnassa korostuu ehkä nämä tämmöiset enemmänkin tunneperäiset taidot. Ne fyysiset toiminnot on vain välineitä sen tunnetaitojen kehittämiseen. Työyhteisöjen kanssa tehdään paljon yhteistyötä, koulutuksia, tämmöisiä viedään kokouksia luontoon, ja siellä se tavallaan se ilmapiirin muutos on välitön. Se ilmapiiri muuttuu heti, kun astutaan autoista metsän tai järven rannalla ja metsäreunalla tai järven rannalla ja lähdetään olemaan ihmisiä toinen toisillemme sen sijaan, että ollaan työkavereita tai muuten. Soolot on todella vaikuttavia harjoitteita. Ja lyhyesti avaan sooloa vielä sen verran, että ideana on se, että ihminen viedään luontoon omaan hyvään turvalliseen paikkaan
Se voi kestää 15 minuuttia, se voi kestää 2 tuntia, se voi kestää 2 päivää. Annetaan kynä ja paperia ja mahdollisesti joku aihe, josta hän alkaa kirjoittamaan siihen kirjettä itselleen. Tai vaihtoehtoisesti se voi olla vain aikaa itsensä kanssa. Jätetään puhelimet pois, kellot pois. Nuori viedään luontopaikkaan, annetaan olla siellä ja haetaan takaisin. Tässä on tietenkin monia turvallisuuteen liittyviä asioita, mitä en nyt tässä ehdi lähtemään käymään läpi. Mutta pääpiirteittäin näin. Soolo on todella vaikuttava harjoite myös aikuisille. Se on vaikea harjoite henkisesti, mutta todella vaikuttava. No niin. Täällä on hyvä kommentti tullut koulumaailmasta. Vautsi, hienoa kuulla, että myös alakoululaisten kanssa tehdään. Mä itse olen oman työelämäni toiminut enimmäkseen yläasteikäisten kanssa, mutta upeata kuulla ja lukea täältä chatista, että myös alakoululaisten ja aikuisten kanssa tehdään. Katsotaan sitten, vielä ehditään. Asioita tehdään myös koulussa, kyllä, ja tässä on etenkin oppiainerajojen välinen yhteistyö on koulumaailmassa mun mielestä tosi tärkeää, ja mä luulen, että uuden opetussuunnitelman myötä se lisääntyy, ja toivon, että se lisääntyy vain entisestään. Että aletaan löytämään niitä yhteisiä rajapintoja, ja löydetään sieltä monialaisen osaamisen oppimistavoitteista, löydetään niitä yhteneväisyyksiä. Ja niitä asioita saadaan sitten paremmin perusteltua oppilaiden vanhemmille ja rehtorille ja koulutusohjelmien johtajille, että miksi toimintaa kannattaa siirtää pois luonnosta. Mikä olisi sinusta sopiva kurssin pituus, jotta saavutettaisiin tuloksia ja muutoksia ryhmässä? Mä tuossa vähän viittasinkin jo siihen, että mä yleensä pyrin siihen, että päivätoteutukset on ok, yhden yön toteutukset on ok, mutta jos on mitenkään mahdollista, niin 2 yön ylimittainen retki. Ja sitä ennen mulla on tapana, jotta mä saan siihen prosessiin mittaa, mulla on tapana vähintään 2 tavata se ryhmä, noin 2-4 tuntia, ja käyttää se aika sen toteutuksen suunnitteluun, harjoitteluun, taitojen harjoitteluun. Me tehdään turvallisuussuunnitelmat yhdessä, me tehdään riskianalyysit yhdessä, minkä perusteella tämä fyysinen turvallisuus sitten koostuu monesti. Suunnitellaan ne ruuat, reitit, retkikohteet. Harjoitellaan telttojen pystytykset, kajakin pakkaamiset ja tämmöiset kovat taidot pitkälti. Ja silloin nämä ensimmäiset kokemukset tavallaan poistaa sitä turvattomuuden tunnetta. Ne antaa nuorille uskoa siihen, että jokainen pärjää siellä luontoretkellä. Kaikilla on mahdollisuus selvitä. Ja mitään, se on mun mielestä tärkeää sanoa nuorille, että mitään ei tarvitse osata etukäteen. Monesti saattaa tulla semmoisia kokemuksia tai semmoisia tunteita, että selviinköhän mä, kun mä en ole koskaan ollut siellä. Eikä mulla ole oikeastaan edes sadetakkia, mitä jos siellä alkaa sataa. Niin se on tärkeää korostaa sitä, että kaikki toiminta on vapaaehtoista ja se lähtee omasta vapaasta tahdosta, mutta se on kannattavaa ja mahdollisesti kertoa kokemuksia, minkälaisia kokemuksia ja toimintoja siellä on aikaisemmin tehty ja mitä nuoret on toiminnasta sanonut ja kokenut. Mutta 2-3 päivää, 2 yötä minimissään, niin sitten alkaa sitä adaptoitumista ja alkaa niistä uusista taidoista, niistä ongelmista, kriiseistä, kun me selvitään ja opitaan ne ratkaisemaan, niin niistä alkaa tulemaan yhtäkkiä rutiineita meille. Niistä tulee uusia rutiineita, mitä meillä ei aikaisemmin ollut, mitä tämä arkiympäristö ei ole pystynyt meistä havaitsemaan tai meille opettamaan. Yes. Millaiset tilanteet olet kokenut itse haastavana ohjaajana tai mahdollistajana?
ehkä sanoisin, että haastavimpia tilanteita. Ensimmäinen haastava tilanne, mikä tulee ensimmäisenä mieleen, on se, että kun mä lähden yhteistyössä vaikka nuorisoalan toimijoiden valmiin ryhmän kanssa tai kouluryhmän kanssa, niin ensimmäinen haaste tulee siitä, että miten mä saan sen ryhmän oman ohjaajan tai opettajan asettumaan tavallaan siihen samaan asemaan, missä minä olen, että päästämään irti siitä auktoriteetista ja olemaan holhoamatta niitä nuoria jatkuvasti. Se on ehkä semmoinen niin kuin ensimmäinen haaste, mitä mä nykyään reflektoin ja keskustelen aika paljon tämän ohjaajan ja opettajan kanssa jo ennalta, ennen kuin lähdetään sinne luontoon. Että minkälaista se toiminta on, mihin se toiminta perustuu ja mitä mä toivon tältä omalta ohjaajalta. Se on semmoinen ensimmäinen haaste. Ehkä sitten jos siihen toimintaan liittyviä haasteita miettii, niin tulee mieleen ohjausparin merkitys. Se, että jos meillä on kaksi ohjaajaa resurssissa käytettävissä, niin se toiminta on huomattavasti laadukkaampaa, se on turvallisempaa ja se on tavoitteellisempaa se toiminta silloin. Eli me pystytään keskittymään ja me nähdään se ryhmä vähän eri tavoin, me pystytään keskenämme sopimaan ja keskustelemaan siitä, että mitä me nähdään siellä toiminnassa, mikä olisi tälle ryhmälle parasta seuraavaksi. Joskus mennään aivan metsään sen kanssa, että mikä olisi parasta tälle ryhmälle seuraavaksi. Mutta siitä opitaan ja siihen reagoidaan heti kun siihen on mahdollista reagoida. Ja tässä kohtaa se itsereflektio siitä omasta ohjaajuudesta ja toiminnasta on tosi tärkeää. Ja täällä puhutaan varhaiskasvatuksesta. Miten nämä samat asiat toteutuisi varhaiskasvatuksessa? Mulla itsellä ei ole siitä ihan kauheasti kokemusta. Mutta lasten kanssa toimittaessa tämä uteliaisuuden ruokkiminen on taas tärkeää ja annetaan tilaa sille luovuudelle. Lasten kanssa ehkä korostuu myös tarinat, että luodaan semmoisia tarinoita sen metsän ympärille, ne on kiehtovia, ne on semmoisia hauskoja juttuja. Mutta ehdottomasti mä suosittelisin ottamaan tämmöisen reflektoinnin, tämmöisen tunteista, ja omasta toiminnasta, oman toiminnan sanottamisen mukaan sinne myös varhaiskasvatuksen puolelle. Mitä aikaisemmin me opitaan sanottamaan meidän tunteita, mitä nuorempana me opitaan sanottamaan meidän tunteita ja tiedostamaan meidän tunteita, niin sitä enemmän se antaa meille valmiuksia toimia työelämässä ja opiskelussa ja koulumaailmassa, kun me tunnistetaan meidän oma tapa oppia ja kokea asioita. Tämä onkin hyvä kysymys, että miten elämyspedagogiikan vaikutuksia mitataan yksilö- tai ryhmätasolla toiminnan jälkeen. Iso haaste, miten kasvatusta mitataan, miten kasvatuksen vaikutuksia mitataan. Ei voida laittaa Excel-taulukkoon. Hyvin vaikea mitata, ei poista sitä, etteikö sitä mitattaisiin tutkimuksella. Palautekyselyillä, mutta se ongelma tulee taas siinä, että kun toisilla se toiminnan muutos saattaa näkyä välittömästi, kun taas toisilla se näkyy 2 vuoden päästä, toisilla ei ehkä koskaan. Ei tämä ole semmoinen niin kuin ihmelääke, mikä parantaa kaikki maailman ongelmat missään nimessä. Mutta parhaita palautteita on ne, mitä kuulee vuosien päästä, kuukausien päästä, esimerkiksi siltä nuorelta itseltään, tai ryhmän sen nuoren silloiselta opettajalta, ohjaajalta, ja kun tämä nuori on kertonut, että miten se toiminta on jäänyt mieleen, miten se on vaikuttanut hänen elämäänsä. Yes, eli kasvatustyön ja kokemusten vaikuttavuuden tutkiminen on hankalaa, mutta sitä tehdään ja siihen kannattaa myös pyrkiä siihen seuraamiseen. Millaisia vaikutuksia retken, yksi ehditään vielä. Millaisia vaikutuksia retken pituudella saavutetaan, jos ollaan 2 yötä versus 1 viikko? Mielellään olen aina viikon, jos mahdollista. Silloin siitä alkaa tulemaan jo niin voimakasta rutiinia, että siitä tulee uusi normaali. Ja silloin kannattaa myös ajatella ja alkaa miettiä sitä kotiin paluuta, että minkälainen se kotiin paluu tulee olemaan ja mitä asioita me sieltä luonnossa toiminnasta oikeasti halutaan siirtää sinne.
Monesti ne liittyy siihen vastuun ottamiseen, vastuun kantamiseen omasta itsestä, kaverista, varusteista, omasta toiminnasta. Mutta mä oon nähnyt sen aika monesti, että jo se 2 yötä 3 päivää pääsee aika lähelle sinne sen, että se ero enää sen 2-3 päivän jälkeen ei ole enää niin suuri, että sitä kannattaa väkisin venyttää sinne viikkoon. Että jos meillä on käytettävissä 3 päivää, 4 päivää, niin otetaan se ehdottomasti. Hyvä. Kiitos kysymyksistä. Kiitos osallistumisesta. Toivon, että jotain semmoisia pieniä ajatuksen siemeniä pystyin taas kylvämään sinne omaan ohjaajuuteen, omaan toimintaan nuorten tai lasten tai aikuisten kanssa. Toivotan teidät tervetulleeksi ensi viikollakin kuuntelemaan kollegan Miia Riihimäen webinaaria, ja voin kertoa, että on tulossa hyvää tietoa. Miia on erittäin kokenut ja asiantunteva kollega kyllä. Nyt hyvää kesän odotusta ja pysykäähän terveenä ja nauttikaa luonnon heräämisestä uuteen kesään. Moi moi!